kauhean kauas. Vaikka ovatkin Mitä sinä teet? osoittautuvat toisinaan. Katson kohtaloa kortista. Sittenhän minä tuli sopivasti. Kerro minun kohtalosta. No hyvä on. Nosta pakka 2 kertaa. Selvä. Kerta. Toinen. Anna puolet pakasta minulle. Noin. Nosta loppupakka vielä 2. Keta korteilla nenänpäätä ja uppoudu ajatuksesi. Riittää jo. Anna minulle seuraavaksi 3 ylintä korttia. Sinusta tuntuu sisään mättää hedelmää. Tietenkin. Anna puolet pakasta minulle vielä 2. Kerta. Toinen. No niin, kosketa korteilla nenänpäätä ja uppoudu ajatuksesi. Riittää jo. Anna minulle seuraavaksi 3 ylintä korttia. Näetkö kohtaloni? Tietenkin. Selvä.